Mä loisin tänne heti! Mä loisin tänne heti! Nyt guys, koko! All right, side one. Oh, don't! Chris, you're risky. You fuja bilet, minu tulo. Kyllä, mika. The cluster charge. Oh! Oh, ah. Jeiko! Oh, mulla on se sama skin. Se on neppilinä. Sillä tämä se. Oh, mitä? Oh! Kuten se Kafka drappii saa? Oh, sama, ootta, mitä? Ha? Mänkin sitä ventti, mä en tiedä missä. Mä saan Eshan alla. Nää, se tila. Kyllä viimaisena. Se on viimaisena. Se löydyis minkä vent. Let's see a breach has been dropped. Ei kai puolta. Let's see. Aines breach. Ootu. Herran, mulla on takti. Mulla on kaks killistä. Tulee breach. Alt ylevät voi mennä. Rakas. Tuli. Paremmal. Mä olen pro venna. Oli ka ace. Sa oled lihtsalt mingi neeger võttis muu. Kas saad mitte lakkuda ennast? Enna. Lucky as fuck. Ma arvan, see on Twitch drone. Aines, kas sul on reaalselt, kas sa rekordid seda või? Jah. Türa, see oli õige asja, mida rekordid. Sporki, sa tegid õige valiku. See ei siia õige valiku. Ei, see oli lucky as fuck. Sa pean see, et ta ei märka mulle aipa. Kasid aga nomad. Tuleb, tuleb! Nomad ja Kali on teises. Võtta, voodi taga, voodi taga! Võtta, võtta! Aa, mida? Ei, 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 ei! Ei! Oh my god! No, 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 this doesn't go in here. I don't know. Se vaan mai tau. Se vaan mai. Tällä se kaik oma relma. Kaik oma pistoli kuulit ära. Yeah, I'm